Kukkuu, enpä meinannutkaan huomata sinua siinä. Mutta ei se mitään. Morjesta vaan. Tapahtunut aiemmin seuraavaa. 17. tammikuuta minä kirjoitin tuonne J. Karjalaisen Facebook-tapahtumasivuille, että haluaisin mahdollisesti lunastaa rahallista vastinetta vastaan 2 lippua J. Karjalaisen jollekin tavasta ja keikoista. J. Karjalainenhan on aina erittäin suosittu siellä. Aina kun hän julkaisee sinne keikkoja, niin ne myyvät loppuun hyvin pian. Niin kävi myöskin tässäkin tapauksessa ja minä myöhästyin, en saanut lippuja. Jäin rannalle nuolemaan näppejäni niin sanotusti. Ja olin siitä hyvin pettynyt, koska minä olisin niin pirun kovasti halunnut nähdä J. Karjalaisen Tavastialla soittamassa ja esiintymässä. Mutta ajattelin, että hätä ei ole tämän näköinen ja tosiaan 17. tammikuuta kello 16.13 kirjoitin sinne seuraavanlaisen viestin. Löytyykö keltään paria ylimääräistä lippua jollekin 3 keikasta? Ja kaikessa hiljaisuudessaan tämä minun kommenttini sitten oli siellä, tai julkaisu, monta päivää rauhassa, kunnes sitten eilen, oliko se nyt sitten helmikuun 4. päivä taisi olla, täytyy tarkistaa päivä myöhemmin. Eräs ystävällinen pelastaja saapui paikalle ja vastasi, että YV ja hymyilevä naama. Ja minähän tästä sitten riemastuin, olin pilkkimässä juuri silloin ja kun sain ilmoituksen, että viestiä on pukannut. Kirmasin tosi kovaa kotiin ja tietokoneella ja äkkiä vastasin yksityisviestiin ja laitoin, että onko vielä liput saatavilla, onko ne vielä kaupan. Ja sieltähän tuli sitten mieheltä nimeltä Johannes S. Minä en aio koko nimeä tässä julkisesti kertoa, koska syytön kunnes toisin todistetaan. Kunnos toisin todistetaan, mies on syytön meidän täällä oikeusvaltiossa. Kiitokset demokratia. Mainitsen nyt kuitenkin etunimen ja sukunimen ensimmäisen kirjaimen. Niitä ei ole muutettu, koska haluan, että jos nyt kyseessä oli mies omalla nimellään, niin jatkossa sitten sinä ainakin videon katselija tiedät, että tältä kaverilta ei kannata lippuja paljon lunastella. Eikä välttämättä paljon kauheasti muutakaan. Kello 12.53 lätkähti siis viestiä. Moikka! Täältä löytyisi 2 lippua. Vastasin siihen sitten kotona, että löytyykö vielä? Mille päivälle mulle kelpaisi? Ja siihen sitten Johannes vastasi, että löytyy. Ja sitten oli siinä taas oikein hymyilevää naamaa. 31.3. Lisää hymyilevää naamaa. Hinta tarjoa ja sitten on lisää hymyilevää naamaa. Toi mun mielestä jotenkin, toi kiinnitti mun huomioon heti ensinnäkin toi, kun kirjoittaa hinta tarjoa. Mun mielestä aika erikoinen tapa ilmaista tästä asiasta. Ja sitten myöskin se, että yleensä jos sä myyt jotain, varsinkin lippuja loppuun myydylle keikalle, niin kun sä yleensä ilmoitat sen hinnan itse, että sä nyt pyydä ketään tarjoamaan. Et vähän niin kuin erikoinen oli mun mielestä tässä tää juttu, mutta kuitenkin mä tässä vaiheessa ajattelin, että okei, no katsotaan mitkä ne lippujen hinnat on. Ja ovella liput oli 38 €, niin mä ajattelin, että no tarjotaan 30 € kappale. Ja kirjoitin siihen sitten, että okei, tarjotaan 30 € kappale. Ja hän vastasi saman tien, se sopii. Yllätys, yllätys. Ja laitoin 2 peukkua, koska 1 ei ole riittävästi tässä tapauksessa. Kun vihdoinkin sain uutisia tähän ankean elämääni. Olen pääsemässä J. Karjalaisen Tavastian keikalle. Eli 60 € yhteensä hän vielä laittoi. Ja lisää hymyilevää naamaa. Laitoin siihen sitten, että jep. No, sitten mies kysyi minulta, mikä pankki siulla on. Tässä kohtaa mua alkoi oikeasti arveluttaa, koska hän kirjoitti siulla. Siinä kohtaa pitää jo pikkuhiljaa ruveta niin kuin hälytyskellot soimaan, että nyt niin kuin diilaillaan jonkunnäköisen Maajussin kanssa, siinä kohtaa kannattaa olla tarkkana. Vastasin, että Danske Bank. Hän vastasi tuohon vaan, että kaupat Pivolla. Itsellä osuuspankki. Pivolla saa siirrettyä heti. No ensinnäkin tässä kohtaa pieni tauko. Mä en ole ikinä kuullutkaan Pivosta, tai en ollut kuullut ennen tätä hetkeä. Ja siinä kohtaa mä sanoin, että mikä hiton Pivo, että miksi mun pitäisi olla Pivolla siirtää, mitä väliä, vaikka siinä kestäisi 2 päivää, että ne rahat siirtyy sinne. Mitä väliä? Miksi hän haluaa saada ne heti? Vastasin sitten kuitenkin, että ei ole käytössä tuo, onko nopea laittaa pystyyn. Hän vastasi saman tien, että on. Ei tarvitse kuin kirjautua verkkopankilla ja ladata appi App Storesta tai Google Play kaupasta. Minä vastasin, että no, katsotaas.
Ja tässä kohtaa pidin sitten tauon. Mä oikeasti selvittelin vähän tätä pivojuttua. En kuitenkaan lähtenyt sitä lataamaan, koska mun mielestä tää oli jotenkin niin naurettavan järjetön ajatus, että miksi hitossa mun pitäisi hoitaa nämä kaupat jonkun saakelin pivon kautta sillä tavalla, että rahat siirtyisi heti. Vastasin tähän sitten, että onnistuisiko kasvotusten Helsingissä pienen tauon jälkeen tosiaan. Hän vastasi, ei onnistu. Olen reissussa tällä hetkellä Lapissa. Lapissa, ai. Palaan vasta ensi viikolla. No, miksei onnistuisi ensi viikolla? Mulla niinku heräsi kysymys. Ja kysyikin, käykö silloin? Hän vastasi sitten, että menee nopeimmalle noi lippuset. No, mun ajatus oli taas se, että jos hän olisi rehellisin mielin liikenteessä, niin eikö mä nyt sitten ollut nopein, että mä varasin ne nyt ja me sovitaan heti ensi viikolle tapaaminen ja vaihdetaan sitten raha ja liput kasvotusten. Mä vastasin tähän vielä sitten, että maksan enemmän. Ja hän vastasi, että ei sillä ole väliä, menee vaan nopeimmalle. Ja sitten tommonen naurava hymiö, aika monta muutakin halukasta ostajaa, piste. Ja tähän mä sitten vastasin, että en hallitse tuota pivohommaa, mille tilille voin maksaa. Mitä vastausta ei tullut, mä laitoin sitten vielä kysymysmerkin ja sitten vielä tänään vuorokausi myöhemmin laitoin uudestaan, että onko vielä saatavilla. Mitään vastausta ei ole tullut. Tässä keskustelujen lomassa mä vähän selvittelin asiaa. Ja kävikin ilmi, että tämä kyseinen kaveri, tietysti aloitin profiilista, Facebook-profiilista, ja hänellä oli niin kuin ihan kuva siellä, en tiedä oliko oma kuva, mutta kuitenkin sille, että kasvot siinä näkyi. Ihan tämmöinen asiallisen näköinen mieshenkilö oli kyseessä, ja siellä profiilissa ei kuitenkaan ollut mitään muuta tietoa kuin, että asuu nyt paikkakunnalla Helsinki ja paikkakunnalta Kuopio. Paikkakunnalla Helsinki ja paikkakunnalta Kuopio. Ei edes kanavakuvaa tai mikä se nyt on, profiilibanneri, se ylälaitakuva. Ei sielläkään mitään. Ei näkynyt kavereita, ei mitään muuta tietoja, syntymäaikaa eikä mitään. Ja sitten mä menin katselemaan vähän tätä J. Karjalaisen tapahtumasivua ja siellähän oli tietysti paljon näitä, että haluttaisiin ostaa lippuja. Hän oli kaikkiin laittanut YV varmaan 20 tai jotain. Ja sitten siellä olikin tämmönen tunti sitten julkaistu kirjoitus, jossa nainen kirjoitti, että Johannes S. niminen heppu just myi mulle liput ja sen jälkeen esti. Rikosilmoitus lähtee muuten nyt saman tein menemään. Ja sitten joku vastasi tähän vielä, että sama. Eli tässä kohtaa tapaus oli mielestäni hyvinkin ilmiselvä. Eli tämä kaveri kiersi siis tätä sivua tai tätä tapahtumajulkaisua ja siellä kaikille halukkaille myi näitä lippuja, joita hänellä mukamas oli. Mahdollisesti tehnyt samaa myös muissakin tapahtumissa. Ja ne haluaa rahaa nopeasti. Se on aina se juttu. Kaikki nettihuijarit muutenkin, niin ne yleensä haluaa sen rahan nopeasti. Tääkin todennäköisesti oli joku velkainen ihminen ja hän jostain syystä halusi nimenomaan nyt sillä hetkellä saada sitä rahaa. Mahdollisesti esimerkiksi joku narkomaani riippuvainen Rovaniemeltä tai jostain muualta, Kuopiosta tai mistä tahansa. Voi olla ihan mistä vaan. Ei lähdetä nyt leimaamaan ketään. Niillä on yleensä aina selitys kaikkeen. Ja mä yritin kyllä sillä tavalla, mä tajusin se siinä vaiheessa rupesi hälytyskellot soimaan, kun hän tosiaan rupesi sitä pivojuttua tunkemaan. Ja nämä on semmoisia, että useimmiten justiinsa ehkä iäkkäämmät ihmiset menee lankaan, että koska halutaan uskoa hyvyyttään, että ihmiset on oikeasti hyviä ja ei ne niinku huijaisi. Varsinkin jos on suomalainen nimi ja suomalainen naama, niin ollaan silleen, että no eihän tää nyt huijaa. Mutta haluan opetuksena teille kuitenkin sen ilmaista tässä näin, että olkaa varovaisia ja tämä on erittäin, tästä myöskin esimerkiksi Tavastia itse aina varoittelee, koska tätä sattuu, että myydään lippuja esimerkiksi. Jollain saattaa oikeasti ollakin ne liput, mutta ne myy sen saman lipun monille henkilöille. Ja sitten tietysti sinne sisälle pääsee vain yksi, koska ne skannataan. Ja sitten siellä ovella valitetaan, että hei, mutta mä ostin tämän, mulla on tää lippu, miksi mä pääsen? Mutta sä ostit sen yksityishenkilön kautta ja tämä henkilö on sitten kusettanut sua ja myynyt niitä lippuja useimmille. Niin nämä lippujutut on kinkkisiä, olkaa tosi varovaisia ja semmonen yksi varma merkki, miten te voitte näitä välttyä, on just se, että hoitakaa ne kaupat kasvotusten. Näissä lippujutuissa sekä ei välttämättä auta, koska se lippu ei tosiaan välttämättä siltikään takaa sitä sisäänpääsyä sinne tapahtumaan.
Kattokaa kaverin Facebook-profiili, kattokaa näkyykö siellä, että hänellä olisi yleensäkin muita kavereita, näkyykö siellä niin kuin pitkältä ajalta toimintaa ja googlatkaa hänen nimi, niin mäkin tein tässä tapauksessa ja ei löytynyt mitään epäilyttävää. Se on ihan yksi perusjuttu, sieltä usein löytyy, jos kyseessä on omalla nimellä esiintyvä ja paljonkin huijauksia tehnyt, niin hyvin isolla todennäköisyydellä saattaa löytyä Suomi 24 tai jostain juttua. Mutta joka tapauksessa älkää siirretkö rahoja tolla tavalla vaan jonkun randomin tilille siinä hyvässä uskossa, että kyllähän sieltä varmasti minulle ne liput laittaa. Kasvotusten koittakaa aina hoitaa tommoset asiat. Pieni keskeytys tähän väliin. Mä tein tämän videon jo, editoin sen, rendasin sen, olin valmis lataamaan tubeen ja sitten jotain kummallista tapahtui. Facebookiin tuli viesti. Viestiini vastattiin. Eli siis... ei tuo. Mikä se siellä? Kysytään häneltä, että mites tuo maksu. Ihme, että ne vielä löytyy, vaikka ottajia oli niin pirun paljon. Ai. Katsotaan miten sopiiko tällainen maksuvaihtoehto hänelle. Minä näin sinut, vastaa nyt. Sä oot nähnyt sen viestin. Kirjoita nyt jotain. Mutta minä olen tällä hetkellä vieläkin kyllä hyvin surullinen ja pettynyt. Harmittaa tosi paljon, että en saanutkaan niitä lippuja sinne J. Karjalaisen keikalle. Olisin aika kovasti halunnut mennä, mutta ei voi mitään. Elämä näin se vaan koettelee. Täytyy koittaa pärjäillä. J. Karjalainen, jos itse näet tämän videon, niin pistä pari vippilipuketta tulemaan meikäläiselle. Inboxiin viestiä vaan, se olisi ihan 5/5. Mutta joo, siihen mennessä niin ollaan ihan oman elämämme J. Karjalaisia täällä vaan ja unelmoidaan siitä, että jonain päivänä päästäisiin myöskin itse kukin esiintymään Tavastialle, loppuun myydylle Tavastialle 3 iltaa peräkkäin ja sitten siellä olisi 1000 ihmistä vaan huutamassa sun nimeä ja sitten voisi tulla kitaran kanssa sinne ja sitten oikein vetää semmoset alkusoinut ja lurauttaa semmoset laulut, että se olisi oksat pois. Se olisi ihan jonkunlaista.